Oikein loistavaa päivää ja tervetuloa katsomaan videota, jossa selvitään, kuka toimistopojista on paras ja uskottavin valehtelija. Nimittäin kyseessä on 3 valhetta ja 1 totuus. Hästäs fuck boy! Ronin nimipäivä meni jo. Mulla on syntymäpäivä tänään. Saa onnitella. Mul ei oo. Mut mulla on, mut mä en löytänyt nimikkopalloa, niin mulla lukee Ronitus. Okei. Okay. Joo, no niin. Vähän surullista. Saa laulaa. En laula. Mennäänkö ensimmäisen pariin? Rakkaat katsojat, meillä toimistopojilla on teille joululahja. Oi, oi herra, jesta, se tuli melkein. Älä! Ah, sori. Entä jos siellä on jotain särkyvää? Osu pukkii päähän. Jos pukilla on lommo päässä tänä jouluna, niin tiedätte ketä syyttää. Se oli siinä. Mitähän täällä on? Voidaanko me avata tää nyt jo? Ja kelle se on? Onko siinä nimi? Kelle? Ei oo. Nimetön. Irtos tuossa heittäessä. No, sovitaan, että se on teille. Tuli ihan pikapakettina niin sanotusti. Täältä laatikon sisältä löytyy pelkkä paperilappu, jossa lukee DROP 002! Bum bum. Ja teidän piti tehdä jotain. A. Ah, niin, nyt tää sitten. Teidän piti nostaa tää niin. Joo, sori, ekaa päivää töissä. Joo, nyt on kyllä vähän tingitty mannekiineistä, mutta kyllä nää menee. Kyllä nää polttopallus toimii ihan hyvin kanssa. Me julkaistiin ensimmäinen droppi ja se meni siis alle päivässä. Kiitos siitä, annetaan pienet katsojille. Todella moni teistä kyseli, että voisiko tulla lisää mertsiä vielä ennen joulua, niin me tehtiin se. Toimistopäät.com. Pysyn pystyssä. On vähän vanhoja tuotteita, on vähän uusia tuotteita. Ja nää tulee myytiin 10. päivä 12 kello 12.00 toimistopäät.com sivusta. Ota te. Hetkone, oliko sulla päässä jo se? Häh, mitä? Mistä sä oot saanut etukäteen? Niin, nimenomaan. Onko sulla joku salakoodi? Siis se on Sale Plus jäsen tai jotain. Onko? Voi olla. Voi olla. Olkaa teki. Ei muuta kuin kaupoille, jos kiinnostaa. Takaisin video pariin. Mikä on pinta-alaltaan Euroopan suurin kaupunki? Mä tiedän tän muuta. Jos tietää, niin silti pitää kirjoittaa valhe sinne. Itsi, toi on totta. Perhana. Nyt kun mä olisin kerrankin tiennyt jotain, niin se pitää valehtia. No mitä nyt parikymmentä vuotta jalkapalloa pelannut? Ei oo mennyt hukkaan. Otakaa mulle. On muuten aika hyvä joukkue. Joukkue tässä kyseisessä kaupungissa. Totta, me tarvitaan. Onko? No jalo. Ei. Kaikkien jaloissa on nämä. Tuo ei mun jaloissa mitään. Prank! Mun mielestä on. Onhan. Siellä on, kato. Kirjoitaks me nyt ite näin? Mitä tekis? No ota korkki. Tietääkö mikä on isompi kuin Britannia? No. Iso-Britannia. No sama paikka. Ei ole. Mä kuulen googlasin tän asian. Tiesitkö, että Britannia on sama asia kuin yhdistyneet kansakunnat. Siis käydäänkö me tätä vieläkin? Kyllä. Oikeesti. Tää on varmaan 4. jakso, kun puhutaan siitä, että onko Britannia maa vai ei. Jos joku vielä mainittee Britannia tänään, niin se on yksi hupikumi pyllylle. Sun pitää pakko avaa, mikä on hupikumi. Se selviää. Laittakaa joku kuva. En mä tiedä mitään muita kaupunkeja kuin Suomesta. Tosiaan ei pääkaupunkiakaan haeta. Niin tässä ei kysytty maata. No ei kysytty maata, joo. Kaupunki. No. Kerran on graffat ja kaikki tehty. Hei, onko muuten kompa ja toi kuva otettu, niin se on se kaikista isoin. Mut toi Tampere. Onko toi Tampere? Se on tekstin takaa. Siinä näkyy, kato tekstin takaa pilkistä joku torni. Se on... Tampere. Ei ole Puijon torni. Siis, mutta tuolla on joku torni tuolla. Niin. Näet tuolla kaukana. Annan. Kun mä kuitenkin valehtelen tähän näin, niin saanko katsoa netistä hakusanalla kaupunki? Et. Etkö sä oikeesti tiedä yhtään kaupunkia? Tiedän, mutta kun mä haluan jonkun semmosen, mikä erottaa, niin mä oon vaikee. Laita Pärnu. Viron pääkaupunki. Pärnu. Se on kyllä fakta, jota on vaikea kiistää. Onks Veikka itse käynyt tässä kyseisessä kaupungissa? Eh. Paljasti. Mä oon ihan varma, ettei kerro. Mä olet se huijas. Ei Veikka semmos tekis. Elikkä nyt mä kerron teille 4 vaihtoehtoa, ja te laitatte sen, mitä te luulette, että oikea vastaus, niin sinne teidän tauluihin. Hetkonen, oota. Selvennykseni. Eikö pistet mene niin, että jos joku veikkaa jonkun toisen vastauksen, niin se saa silloin pisteen siitä? Joo. Kyllä. Vaihtoehto A, Tampere. Vaihtoehto B, Rovaniemi. Vaihtoehto C, Lontoo. Vaihtoehto D, Madrid.
Huh? Anteeksi, saisiko uusiksi vielä vaihtaa? Siis mitä? Tampere, Rovaniemi, Lontoo, Madrid. Saisiko uusiksi nämä vaihtoehtoja? Mä sanoin just. Tampere, Rovaniemi, Lontoo, Madrid. Monta kertaa sä tarvit vielä uusiksi. Onko nämä tuttuja kaupunkeja? No joo, kaksi niistä on Suomesta. Joo, totta. Onko? Mutta onko yksi? Mis Lontoo? Lontoo on Irlannin pääkaupunki. Aa, eikö niin se oli? Joo, ei se ollut se. Joka kuuluu Britanniaan, mutta ei Iso-Britanniaan. Okei. No niin. Siinä väistellään kumia. Oikeasti tutkin asiaa. Ei tässä ole mitään järkeä. Mutta siis olympialaisissa irlantilaiset saa päättää, että onko ne irlantilaisia vai niinku isobritannialaisia. Miksi me ei voida päättää sillä, että okei, no me ollaan nyt kaikki japanilaisia? Koska Japani ei ole täällä päin maailmaa. No ruotsalaisia. Oliko tuossa aikaisemmin, sanoiko me, että jos joku sanoo tänään vielä sana Iso-Britannia, niin ottaa hupikumin pakaralle? Taisi olla. Kun mä äsken kuuntelin, oliko kolme kertaa? Kolme kertaa taisi sieltä. Eikö tää nyt ole aika selvä niin kuin Toimisto Plussa mainos? Tää katsoo Toimisto Plussalta. Siellä tulee kuukauden kooste, kaikki rangaistukset yhdessä videossa. Siis kuinka siistiä, että me on tämmönen plusjäsenyys, johon voi tehdä semmosen 5 sekunnin klipi. Missä me otan vaan hupikumin takapuolelle? Mutta onko nyt vastaus? No niin, aloitetaan Kevinistä. Minkä sä vastasit? Rovaniemi. Rovaniemi. Okei. Okay. A, B, C, D vastaan Rovaniemi. Mä vastaan D, Madrid. Okei. Okay. Meikä vastaa Rollo. Okei. Okay. Tilanne on se, että meillä on kaksi oikeaa vastausta siellä. Nimittäin oikea vastaus on Rovaniemi. Ei pidä paikkaansa. Mutta tässä nyt on peli on saman tien mennyt rikki. Nimittäin Kevin vastasi Rovaniemi. Jotenka nyt tuomari aivot on ihan sekaisin, että miten tämä pisteytys menee tässä vaiheessa. Koska eihän mä nyt voinut laittaa vaihtoehtoihin kaksi kertaa Rovaniemi. Niin. Siis Kevin vastasi oikein. Rovaniemi. Joo. Kyllä. Ei saanut vastaa oikein. Mutta en mä tiennyt, että se oli oikein. Niin, jos, kun en mäkään tiennyt, että oikein vastaus on Rollo. No miksi sit vastasit Rovaniemi? No koska mä... Miten se on isompi kuin joku Madrid? No siellä on enemmän metsää. Nyt menee jumiin. Ei voi edes chat-GPT. Mutta kenen oli tää Madrid? Se oli mun. Okei, okay. No ainakin Roponen nyt ainakin yksi piste. Kaksi. Oikein. Niin. Mullekin kaksi. Kevinillekin kaksi mun mielestä, se niin. Vastasi kuitenkin oikein. Mä just sanoin ennen, kun vastattiin, että ei saa vastata oikeata vastausta. No voidaan aloittaa alusta. Skippi tälle kierrokselle. Mitä? Roponen 2 pistettä, Roni 0. Kevin 2 pistettä. Ja toinen kierros. Mikä on ihmisen suurin elin? Eli nyt mun kantsii vastata oikein ja sit vastata mun vastaus, niin saan 2 pistettä. Ei, kun ei saa. Ei saa enää tehdä. Niin, tää sä äsken sanoit. Siis mä oon oikeesti enää vaan juontaja. Tää. Mä oon ihan matkustaja. Tää vähän riippuu, että keneltä sitä kysytään. Mm-hmm. Jos Kevinin kysytään, niin se saattaa olla suuri. Ollin suurin elin on sydän. Ollilla on suuri sydän. Mikä on Kevin sun suurin elin? Kieli, koska se ylettää tosta tuomari hanuriin. Tästä tulee hyvä video. Onneksi se turvasana voi vaan heittää tässä. Turvasana? Mikä meidän turvasana on? Hei, Vanha kunno. Silloin tällöin, kun me kuvataan näitä videoita, niin tulee vahingossa vaan sanottua jotain hölmöä. Ja meillä kaikilla on omat turvasanat. Että kun sen heittää, niin sit editis tietää, että toi kohta pitää leikkaa. Tai blurrata. Niin kuin se toimii. Joo. Oletteko te valmiita vastaamaan? Joo. Kyllä. Noniin. Vaihtoehto A. Suolisto. Vaihtoehto B. Iho. Vaihtoehto C. Selkäydin. Vaihtoehto D. Paksu suoli. Mikä on ihmisen suurin elin? Paksu suoli, se on kyllä varmaan aika paksu. Oliko tota B suolisto? Ei. A on suolisto. Okei, okay, no vastaan B. Noniin, Roponen aloita. Suolisto. What? B. Iho. Kevinillä tässä on oikea vastaus. Ei ole todellista. Eli B. Ei ole iho. Todellista. Mitäs siinä oli A kummallakin suolisto? Kuka laittoi suolisto? Mä laitoin iho! Keräsinkö mä just 3 pistettä? Mä vastasin iho! Tää menee ihan täysin samalla tavalla kuin se viimeisin, mikä me kuvattiin yhdessä. Oh my god. Mä vaan keräsin kaikilta silloinkin pisteet. Mm. Kun oikein vastaus on iho, mut Roni, sä laitoit lappuun. Niin, laitoin iho. Mut siis tarkoittaako tää nyt sitä, että Kevin vastasit oikein? Joo. Ja oliko sun suolista? Joo. Mitkä teillä oli? Mulla oli iho. Voit katsoa ja vaikka. Sulla oli? Paksu suoli. Okei. Okay. Eli Kevin, otit 3 pistettä ja Roni,
Yhden pisteen vaan. Ei, mä saan yhden pisteen. Ei, se vastasi se, koska... Sä vastasit mun vastaukseen. Niin, mut se tiesi, että se oikea vastaus on iho. Mut miksi mä sit vastasin A? Säännössä kiellettiin, ettei saa vastaa omaa vastaan. Mä haluaisin nähdä tän shown sääntökirjan oikeesti. Mä oot näin paksu. Veli, nää sun säännöt on ihan sen kanssa. Okei, no niin, kaksi kierrosta. Nyt mä tiedän, että seuraava kysymys on jo semmonen, että siihen ei vaan voi olla oikeita vastausta. No niin, loistavaa, kuulostaa paremmalta. Eli Kevinillä on 5 pistettä. Kyllä, sulla on 1 piste ja 2 pistettä. No niin, loistavaa. Kolmos kierros. Ja tullaan vielä. Kuinka paljon painaa sinivalaan kieli? Sinivalas. Minkä, niin kuin, onks sinivalas iso vai pieni kala? Pieni. Itse asiassa valas ei ole kala. Se on nisäkäs. Mikä on nisäkkä ja kala ero? Toinen synnyttää. Toinen kutuaa. Kumpi sä on? En halua vastaa noin henkilökohtaisiin kysymykseen. Tuu. Mulla on kädet ja kaikki tää vuotaa. No vaihda tossi. Mä en jää tossi. Et sä nyt mene rikki siitä, että sun kädessä on vihreät väriä. Nykynuoret on niin herkkiä. No mun liitukin on vihreä puoliksi, kun mä... Sit sä taulussakin olisit vihreätä. Äijä muuttuu hulkiksi. Kato, kääriä. Kääriä 50C budjetilla. No niin. Hei. Hei. Kiinnostaako kuulla? Joo. Joo. Sori. Kuinka paljon painaa sinivalaan kieli? Vaihtoehto A. 550 kiloa. Vaihtoehto B. 4000 kiloa. Vaihtoehto C. 59 kiloa. Vaihtoehto D. 4379 kiloa. Jes taas. Mun vastaus ei ole tuo. Mä sanoin, mä en saanut selvää kaikesta. Tossa ei ollut yksikään niistä mun numeroista. Mun ite kertoo. Tän takia mä en saa pisteitä tässä pelissä. Oikeesti katsojat saa päättää, onks mun käsiala huono? Anna sininen. Mä et sä näyttään tänne. Näytän. Siis... Mitä Auli on mieltä? Onko huono käsiala? Toi ensimmäinen on noin merkki. Niin. Ai toi on niinku kirjain. Mikä se on? Tiedätkö noin merkki? En mä nyt toi. Ei, kun mä oon tää ainoa matemaatikko täällä, niin mulla on matemaattinen merkki ja Veikka luulet, että se on numero. Kysymys oli vähän semmoinen, mihin vastataan numeroilla, niin mä nyt ajattelin. Jes, eli lähdetään uudestaan liikenteeseen. Lisäsit sen sinne. Noni. Sitten mä tiedän ainakin, mitä en vastaa. Noniin. Nyt käydään vielä kerran läpi. Vaihtoehto A, 379, vaihtoehto B, 59, vaihtoehto C, 4000, vaihtoehto D, 550. Nää vaihto paikka. Kaikki meni ihan sekasi. Tää peli on ihan sekasi. Onks kaikilla vastaukset? No, Kevi, aloita sä. 550. Joo, kyllä. Noni. Joo. Roni. 59. Yes. Ja blind channel eli C, koska ne eli 4000. No. Okei. Okay. Meillä on yksi oikea vastaus. Ja oikein vastasi Ropo. 4000 kiloa. Aika paljon. Ei voi pitää paikkaa, mutta haastan. Onko tässä peliformaatissa haastoa? Ei ollut tänään. Joo, 4000 kiloa painaa sinivalaan kieli. No kato, kaksi henkilöautoa se kieli. Kyllä. Kato, kun se on niin pitkä eläin, niin se on pitkä kieli. Niin. Eikö niin, sillä on pitkä kieli. Niin. Mm. Kenellä oli D-vastaus? D-vastaus eli 550 oli Ropo. Sen rock and roll! Ja B-vastaus oli Kevinin. No kiitos pisteestä. Eli Roposelle 2 pistettä, Ronille 0 ja Kevinille 1 piste. One point. Tiedättekö te, mikä on tää merkki? Mä laitoin tuohon alkuun tollasen, niin Veikka luki sen nelosena. Mitä sä oot tosta nelosen? No, katsotaan nyt. 4000. Saanko mä nähdä sen lapun? 79 kiloa. Mä haluun nähdä sen lapun. Oota, missä se on? No joo, no, voi, no joo voi. Ja siis Veikka ei sanonut niinku 4379, vaan Veikka laittoi niinku 4536. Enkä laittanut. Se ei niinku ollut mikään numero oikein. Mikä sulla ja numeroilla on niinku, teette niinku? Ei, me ei matchata. Okei, okay. Eli tilanne on se, Ronilla 1, Roposella 4 pistettä ja Kevinillä oliko 6 pistettä? Joo, oli 6. Tää on pesuainetta, ymmärrän. Mennään seuraavaan kysymykseen. Baba boy. Kuiva sentään. Niin. Hyvä kaveri. Oletteko valmiita jatkamaan? Kyllä. Mahtavaa. Voitto täältä tullaan. Milloin on tuplapisteet? Noniin, elikkä seuraava kysymys. Mistä Star Warsin Chewbaccan asu on tehty. Kuka saa parhaiten? No kyllä enempi koira. Joo, mä olisin kauhean koira. Oliko niin, että Star Warsissa tämä Chewbacca esitti joku suomalainen? Kyllä. Joonas Saartamo. Okei. Okay.
Se on totta. Oliko oikein? Merkittävä roolisuoritus. Pekka mies. Voi kun kyllä. Katsotaanko oikein. Mitähän siinä on koekuvauksissa niin kuin esitetty? Ota paita pois. Täällä on ollut evoluutio, ihmisen evoluutio. Ei, se oli eri koe näytös se. Haluatko näyttää? Pystytkö Roponen näyttää evoluutio? En pysty, mutta onko Joonas oikein? Jos Star Wars Chewbacca. Sä et saa Roponen mitään lisäpistettä. Ei, mutta jos on oikein, niin mun ei tarvitse esittää evoluutio. Okei. Okay. Niin Olli esittää evoluutiosta oikein, tai Joonas ainakin. No niin, väärin. Ei kun Joonas oli oikein. Tuliko miinus? Miinus yksi. Ei ollut. Miinus yksi. Täältä lendi. Miinus yksi. Tämä ei ollut Saartamo, mutta oli Joonas. Joonas kuin Joonas. Vähän kuin Joonas Brothers. I'm a sucker for you. Mitä sanoit? I'm a sucker for you. Eikö se ole hyvä biisi? Olli tietää. Ei se tiedä. Voitko sanoa sana sanalta vielä yhden kerran? I'm a sucker for you. Kenen biisi tää on? Joonas Brothers. Jonas Brothers. Joonasin Brothersin. Okei, okay, Jonas Brothers. No niin, no mutta Joonas ja se veljet ei kuulu tähän, koska nyt on totuuden hetki. Mistä Star Warsin Chewbaccan asu on tehty? Vaihtoehto A. Tekokarvasta. Vaihtoehto B. Alpakasta. Vaihtoehto C. Jakkihärä vatsakarvoista. Vai vaihtoehto D. Puhvelista. Jakki vanukas, mikä se oli? Jakkihärä vatsakarvoista. Puhveli oli viimeinen. Siis Roni paljasti, että oli se vastaus, koska se toi sen asia esille. Mun lemppari on kyllä tekokarvasta. Oliko yhteen vai erikseen vai oliko väliviiva? En mä voi paljastaa. Onko teillä valmiita? Joo on. No Roni, aloita sä. Kiitos. Kerran kertaa muusta. B. Alpakka. Okei. Robone. D. Puhvelista. Puhveli. B. B. Eli alpakasta. Päivän ensimmäinen ei oikea vastausta kierros. Sillä oikea vastaus oli jakkihärän vatsakarvoista. Mitä? Se oli sit. No mutta kenen oli B-vastaus? No se oli mun vastaus. Ai. Ropune ottaa 2 pistettä ja D oli alpakasta, oliko? Ei vaan, se oli puhveli. Ja se oli minä. No niin. Eli Roposelle 2 pistettä ja Ronille 1 piste. Täältä tullaan! Oi. Alpakastahan tehdään siis noita villasukkiakin, aina toreilla myydään alpakkasukki. Niin mä sanoin, ollaan vähän alpakka tuo. Ei, riittää jo! Ja mä... Lopettaa! Haluatko lisää? Älä. No niin. Tuossa on korkeaa. Mä otan tänne ja... Täällä on kunno... tää penkkikin on märkä ja nyt kaikki luulee, että mä oon housuun. No. Vaikka se on puoli totuus. Half fact. Mut miksi vaan vatsakarvoista? Mua nyt hämmentää se. Ehkä ne on valmiiksi kiharat ehkä. Voiko kato vatsakarvat olla se, kun ne on sen niinku alapuolella, niin sitten ne on parempi laatuisia, koska se karvat, mitkä täällä puolella, niihin sataa vesi ja kaikki mutaa jää kiinni. Voiko olla silleen, että se on täällä parempi? Ja sitten muutenkin kato noin isoin tommosille eläimille, tänne pakkautuu rasvaan, niin se rasva antaa niille niinku elinvoimaa niille karvoille. Voisiko olla sen takia? Heitin vaan. Mut mennään seuraavaan kysymykseen, koska ketään ei kiinnosta. Seuraava kysymys kuuluu. Mikä on Kunteus Nulppo? Tai joku meikkituote. Tää on joku kirjoitusvire. On joku kauneustuppa varmaan yritetty kirjoittaa. Autokorrekt. Did you mean Kunteus Nulppo? Opettaja. No, Roni. Onks tää suomen kieltä? Kyllä. Okei. Okay. Roposella on selkeästi joku idea siellä. Ei oo. Mutta meidän piti kirjoittaa niin väärät vastaukset. Niin. Lue se. Okay. Ilme ei saa värähtää. No niin, se on taas joku tekokarva. Roponen, voit sä voittaa? Ei. Siis mä en ole koskaan kannustanut sua yhtä paljon kuin nyt. Miksi? Jos toi päihittää meidät tässä näin, niin se vaan sattuu. Eli kysymys on, mikä on Kunteus Nulppo? Vaihtoehto A. Sienilajike. Joo. Vaihtoehto B. Marakassi norjaksi. Vaihtoehto C. Latinaksi havupuu. Vai vaihtoehto D. 4-vuotiaana sarvensa pudottanut urosporo.
Mä rakasin Norsia. Make sense. Oikeesti se hyvä kirjoittaa tuo pään takaa. Intuitiolla pakko mennä. Onks vastaukset valmiit? Joo, on, kyllä. Ja. D. D. Eli, okei. Okay. Davidi. Ja D. Oi, okay. Oi, onko teillä semmonen olo, että te olisitte oikeassa? Kyllä, mä uskon, koska toi vähän on tommonen, ehkä voisi olla joku saame twisti tai joku tämmönen. Saame twisti. Mut omaan ei voi vastata, joten tää ei oo kenenkään meidän vastaus myöskään. Okei. Okay. Eli... Niin, oisko? Mutta tän on pakko olla oikein silloin. Aivan oikein. Hei, come on. Koska omaa ei voi vastata. Kyllä. Niin. Äsken ei kukaan saanut oikein, nyt sai kaikki oikein. Hienoa. Eli tilanne ei muutu paljon miksikään. Ei muuta, kaikille tuli yksi lisää siihen. Ja kuten alussa sanoin, tänään pelataan 10 pisteeseen. Tilanne on tiukka. Jos mä otan tästä full house 3 pistettä, niin annatteko mulle voita? Ok. Haluan pelaa pitempään. Tää on kyllä hyvä peli, niin, mä tykkään. Sen takia mä en suostu. Mä suostun, noni. Demokratia voit. Mähän on tuomari. Antakaa nyt sääliä oikeesti. Mä suostun. Etkä suostu. Mä räpiköin täällä kuin joku, mikä se kunteusulppo. Nulppo. Mä olen käyttänyt tuota sanaa, tää on tosi semmoinen. Toi on hyvä, toi on hyvä. Voit voittaa ihan rehdinkin. Voi kunteusnulppa. Niin totta, sä voit voittaa ihan rehdinkin. Joo, ei anneta. Siinä vaiheessa, kun voi vielä voittaa rehdinkeinoin, niin ei hän silloin vielä mitään. Mä oon 4 pistettä jäljessä. Nyt pitää vaan pelaa. Mun pitäis niinku... Ei, tykität vaan. No niin. Mennäänkö seuraavaan kysymykseen? Mennään. Joo. Soottelija. Mikä on pisin suomenkielinen paikan nimi? Ui, nyt pääsee katsomaan luovuutta. Suomenkielinen paikan nimi. Mikä on paikka? Mikä on paikka? Jos me ollaan väitelty siitä, että mikä on valtio ja mikä on maa, niin mikä on sitten paikka? Siis mun lempparipaikka on kotisohva. No tää on niinku periaatteessa niinku paikkakunta, mutta sitten tiedätkö, paikkakunnalla voi olla vaikka joku vielä niinku paikkakunnan sisällä oleva vaikka asuinalue. Mutta mä sanon, että nyt niinku, kun puhutaan kuitenkin pisimmästä, niin tota, se on oikeasti siis niinku massiivisen kokoinen. Loppuun paperista tila. ei toi mahtunut. Jos voi ottaa myös parilla voinko paperilla. Voinko jatkaa tämän niin yhdistää tälleen kaksi lappua? Tossa. Ei, mä en vaan keksi pitempään. Mä nyt vaan vertaan näitä. Kumman mä uskoisin. Ihan loistavia. Ei varmaan ikinä näin pitkään ja hartaasti mihinkään oikeesti kilpailuun mietitty vastausta. No niin. Ruvetaan käymään läpi vaihtoehtoja. Vaihtoehto A. Pisin suomenkielinen paikan nimi. Saunalahden Papin saaren tie. Vaihtoehto B. Ylivaahtera järven niittypolku. Vaihtoehto C. Äteritsi puteritsi puoli lautat jänkä. Vaihtoehto D. Tullupin Väkäräniemi. Ukurutsi Käkärätsi. Aika lailla joo. Jotain tollaista se oli. Se olisi kyllä tosi semmoinen. Se on niin sun. Se on niin sun. Ei joo! On, se on. Katsotaan ilmettä. Loru. Se oli vaan silleen, että okei, nyt kun viime juttu oli joku tommonen saamenkieli juttu, niin tehdään tommonen samanlainen perä. Oliko se C? Toi vaihtoehto, toi äteritsi, puteritsi. Puoli lautas järvi. Toiko? Ei. Ai voi laittaa. Laita vaan. En. Laita vaan. En mä laita. Laita sun. Mä laitan tää sun teetä. En laita. Mä laita sinä. Mut oikeesti se on aika hyvä. Pisteet siitä sulle, mut mä en voi vaan niinku. Ei se oo mun. Henkisistä syistä. En voi. Ei, en voi. Ei se oo mun. No, onks vastaukset kaikille? Onko sun vastaus? Roponen, aloita sä. C. Eli sä vastaat tämän äteritsi, puteritsi, puolilautas, järve. Mä otan tuon Roposen saunalahden niityltä tie, vai mikä se oli? Okei. Okay. Mä sanoin C. Minkä Kevin sanoi? Eikö se ollut se? Ai vitsi. Oikea vastaus on vaihtoehto C. Damn. Damn. Missä tää paikka on? Tää on ihan niinku joku Puumala. Never heard. Se on suoalue Savukoskella Lapissa. Se on pisin suomenkielinen paikan nimi, nimessä on 35 kirjainta. No niin, kuka oli Saunalahti? Oliko Roponen? Oli. No niin, mä ajattelin, että silloin on joku Saunalahden liittymä, niin se on siitä laittanut. Eli onko Roposelle nyt 2 pistettä?
Tästä kaksi. Sulla on 9. Kyllä. Oi oi. Annatteko te nyt vähitellen mulle sen no, niin kuin no, sääli chanssi? No joo, mutta ensin täytyy sanoa, että nyt saatte liittyvät puoleeni. Ja Kevinillä 8 pistettä nyt. Sait yhden tästä. Joo. Totta. Sä oot nyt johdossa. Mä saan olla. Hei, mutta nyt viimeinen kierros. Tilanne on se, että Roposilla on 9 pistettä. Onneksi olkoon Ropone. Ronilla on montako pistettä? Älä sano. Joku 4 varmaan. Ehkä 3. Ei tarvitse. Ja Kevinillä 8 pistettä ja 10 pisteeseen kun pelataan, niin tähän tarkoittaa sitä, että tässä on vielä ihan kaikki auki, että kuka tämä mahdollisesti voi. Otetaanko triplapisteet tähän? Oho, otetaan vaan. Kyllähän se sopii mulle. Joo. Eli jos mä saan täydet, niin mä en tyyli silti voita. Voitetaan. Full house. Mä saan just silloin. Niin. 6. Joo. Triplapisteellä. Mut sä saat triplapisteet, sä saat 9 pistettä. Sä saat 9. Ei, mut jos sä saat kaikki, niin sit saat siihen sen plus 1. Silloin se on 10. Mikä on Suomen yleisin tien nimi? Kyllä, sitä kysytään seuraavana. Tien nimi. Moottoritie. Mikä tie toi? Ei se, joku kyltti on takana. Kehä ykkönen. On vaikka niin hyvä, että sä jopa itse vaistaisit siihen. Faija, anna mun. Mm-hmm. Kiti on se yleisin voi. Harmi, ettei kysymys ollut, että mikä on Arttu Viskarin tupla platinaa myynyt biisi. Eikö se ole Sirpa? Miten menee Sirpa? Se on se, kun Landelle muutettiin. Timon kanssa seiniä purettiin. Kylppärin seiniä. Mä olen ihan liian väsynyt tässä videossa. Mutta ei ole enää pitkä matka maaliin, Kevin. Jep. Ei niin. Nimittäin täältä tullaan. Kasvatukset valmiina. Uploadi emoja chattiin. Onko tää live? Tää on live. Noniin. Noniin. Kysymys on Suomen yleisin tien nimi. Vaihtoehto A. Puistokatu. Vaihtoehto B. Autotie. Vaihtoehto C. Rantatie. Vaihtoehto D. Kiertotie. Anteeksi, se siis A ei ollut tie. Oli puistokatu. Oli katu. No, Roni. Cecilia. Eli rantatie. Mikä sieltä tuli? D. Mä en ole yhtään varma tästä vastauksesta. Eli kiertotie. Anteeksi, on ihan asiat. Kiertotie. D. Ropun. Kyllä, ja tässä kohtaa mä haluan haastaa, no, koska mäkin laitan D:n, mutta se ei ole se virallinen, koska niitä ei nimetä kiertotieksi, mutta tiedätkö kuinka paljon on työmaita Suomessa? Ja niissä on kiertotie. Joten mä haastan, tässä ei kysytä tavallaan sitä, että mikä on se virallinen tien nimi, vaan yleisin. Ja niitä on eniten. Kierto teitä, vaikka se on Ronin todella typerä vastaus, mutta... Ai että, ottakaa siitä! Ottakaa siitä! Roni on voittanut kilpailu. Sanonut, että Roni on 2 pistettä, Roni ja sieltä molemmat iso D. Kato kuinka iso D. Kato kuinka... Ota iso D siitä. Oi, anteeksi, on jo. Ja silmä puhutti. Noni, koko... Noni. Nyt mä näytän vaan äliöltä. Noni, Kevinillä auke silmä. Mutta on, siis anteeksi, onko se rantatie? Oikea vastaus on rantatie. Ja sieltä! No siis pakko sanoa, että nyt kyllä Roni veti tota aika niinku... Koska mulla oli siis se, että mä olin vastaamassa D. Mulla oli niinku C tai D. Mutta sit just se, että sen takia mä sanoin, että mä oon valmiin haastaa, koska kiertoteit, niitä on joku 100 miljoonaa, ja pelkästään Helsingissä Mannerheimin tiellä on joku 100 miljoonaa kiertotietä. Niin lukeeko siellä semmonen kyltti? No itse asiassa sieltä lukee kiertotietä. Mulla on faktaa. Ylivoimaisesti yleisin on rantatie, niitä on Suomessa 226, toiseksi eniten on kirkkoteitä, joita on 180. Suomessa on 311 kuntaa, joten useammassa kuin joka toisessa kunnassa on rantatie tai kirkkotie. Montako työmaata Suomessa? Listen, big boy, talks. Montako työmaata? Ropone. Montako työmaata Suomessa? 13 pistettä. Kiitos kun katsoit videon. 14. Me nähdään seuraavassa videossa, mutta ennen sitä me nähdään toimisto plussan puolella. Hetkonen, mun mielestä Roposelle pitäisi antaa rankkuu, kun se valitti tuossa lopussa paljon. Noniin, ja toimisto plussan puolella nähdään Ronille 3 hupikumia pyllyä ja otetaan nyt Roposelle ihan vaan Roposen takia kerran. Oikein kunnolla. Ei ole kyllä niin loppujen lopuksi hirveen voittajafiilis tämän videon jälkeen kuitenkaan, jos ollaan rehellisiä.